Tervepä taas. Joo, nyt olisi tarkoitus tuohon viime video aiheeseen. Siinä tuli mainittu, että omat porukat oli alkoholisteja. Sitten on tullut Facebookiin aika paljon yksityiskommentteja ja kaiken maailman kysymyksiä. Tuli jopa muutama puhelu, mistä mä olin vähän, että mitäköhän vitsiä. Ja sitä nyt vähän ajattelin tässä videolla selvittää. Sanotaan nyt sen verran tästä työmaasta, siemenpuu hakkuu ja tässä on nyt tämmönen 50 metrin palanen jäljellä tässä uraassa. Tässä on pirupientä puskaa, niin kuin näkyy, että näköjään ei tule ja sain kuitua. Muuten on kyllä isompaa, mutta tää nyt on tämmönen, tää nyt ei tästä mihinkään kasva, niin tää rajoittuu tommoseen pieneen johonkin suolampeen tai järvi mikäli, tai no ei nyt ainakaan iso prutakkoa, mutta semmonen pieni suojavyöhykki siihen nyt joka tapauksessa jätetään. Että ajattelin nyt, että mä teen sen nyt tässä vaiheessa, vaikka tuossa nyt olisi ollut parempaa mettää tehdä tuosta alkupäästä, kun se on isompaa. Nyt ei ole kauhean pimeä vielä, niin ei tarvi heittää kaikkia valoja päälle, niin on ehkä vähän parempi tää. Ei tarvi aina katsoa niitä pimeällä tehtyjä videoita. Joo, eli tosiaan tuohon alkoholismiin. Sen verran, että mä en tiedä millään mä itten siinä ilmasin, että porukat oli juoppoja tai alkoholisteja tai no sama asia. Mutta sen verran tarvii selventää, että silloin kun isäukolla oli koneet, niin sehän oli työnarkomaani, että se teki 7 päivää viikossa töitä. Se lähti 4 aikaa yöllä töihin ja onko se nyt 6:30 vai 7 uutiset illalla, että silloin se tuli kotiin, että kyllä se perkeleesti töitä painoi enemmän kuin moni muu tosi paljon enemmän kuin moni muu. No äiti nyt sit olikin ihan täys. Se oli piilojuoppo, se ryyppäs jotain salaa ja piilotteli kaljapulloja jos jonkin näköisiin paikkoihin. Se oli semmonen, mutta se nyt ei oikeastaan varmaan päivääkään mitään järkevää töitäkään eikä tehnyt. Se oli sitten kun tuli kelirikkopaussi tai tuo veromätky tai mihin vittu ketju lähti. No vittu se nyt lensi johonkin. No vaihdettiin nyt tuo teräketju laata, meitä itse asiassa siirtosi toi sarana tosta toiselta puolelta. Vaihdettiin noita ketjuja paikkaa. Mut mä käyn vaihtaa yhtä ketju paikalla.
No niin. Se tuli hoidettu. No niin, elikä joo. Elikkä silloin olisi kelirikko tai joku tämmönen pamahti päälle, niin sit ryypättiin, sanotaan, että enemmän kuin laki sallii, jos kelirikko kesti kuukauden, puolitoista, kaksi, niin yleensä sit oltiin kännissä sen aikaa, että siinä ei paljon ollut niinku sitä muuta elämää, et sit vaan ryypättiin. Se oli, ne oli ihan semmosia vittumaisempia aikoja, mutta yllättävän selväjärkisempä sen kaikesta huolimatta selvitty. Ja se ei ollut siis mitään kaljan tissuttelua, että sit haettiin kori viinaa ja tai pari kolme kori viinaa, se oli se 4-5 pulloa päivässä koskekorvaa mitä, tai leijonaa tai mitä nyt sit sattui mistäkin löytymään. Et sillä tarkoitan niinku alkoholisti tai juoppo, et silloin kun ryypättiin, niin sit ryypättiin. Vähän niinku eppunormaali. Mikäs se uko Martti Syrjä siinä yhden videon sanoi, no, ketä nyt tietää sen, tietää mitä tarkoitan. Ja tuohon silloin kun ensimmäinen vai toinen muksu kuoli, oltiin sitten joutui aina täyttämään ne kaavakkeet, kuinka paljon käyttää, kuinka monta annosta käyttää alkoholia siinä ja viikossa ja kuukaudessa ja mitä kaikkea siinä nyt on, niitä maailman tyhmimpiä kysymyksiä. Mä ajattelin, että no vastataan nyt vähän edes sinne päin, niin nehän on siis ihan olemattomia ne määrät. Ja sieltä ei mennyt montaa viikkoa, kun jostain, sieltä lasareetista soitettiin sieltä synnäripuolelta, tuo tarvitsisi tulla juttelemaan alkoholikäytöstä, että se on vähän huolissaan. Mä olin, mitäköhän vittua. Sanoin, että joo, että sulla menee, olinko nyt laittanut viikos tyyli 8 annosta, eli 8 kaljaa. Että ne on vähän huolissaan, että sulla on alkava alkoholisti piirteet. Mä ajattelin, että aha, selvä. Että mistäs niin kuvittelet, kun tää on niin kauhean iso määrä. Mietin mielessäni, että millään helvetillä 8 tölkkiä kaljaa viikos on iso määrä. Jos käyt saunas, otat 1-2. Jos käyt joka päivä saunassa, otat 1-2. No, periaatteessa minkä takia sitä tarvitsee ottaa 1-2. No, se nyt on vaan saunakalja, nyt vaan on semmoinen, mitä mä en ole silloin tällöin. Ja mä rupesin sit kertomaan sille muijalle vähän omaa historiaani. Ja sanoin, että silloin kun se alkoholikäyttö tai kaljakäyttö tai viinakäyttö on sitä luokkaa, mitä mä sit siinä kerroin, vaan silloin kannattaa olla huolissaan. Tai siinä vaiheessa, jos et sä pääs töihin. Tai siinä vaiheessa, jos et sä pysty kykene huolehtimaan muksuista tästä jotain. Siinä vaiheessa kannattaa olla huolissaan. Ja kyllä se, kun se kuunteli suu auki sit näitä meikäläisen
meikäläisen juttu, että sanoi, että no joo, eihän olekaan enää yhtään huolissa. Et, mä en tiedä, ketä talitintti ne on tehnyt ne ylipäänsä ne jutut, missä on se asteikko. Eihän niissä ole järjähäivääkään. Siis jos oikein niin kuin jonkun juhlattua ruvetaan kaljaa juomaan, niin siis kaikki olisi alkoholista siellä juhlis. Juhlis on pelkästään, tai mulla olisi joka ikinen tuttu tai kaveri tai nämä, ne olisi kaikki ihan täysin alkki. Et vois nyt, hyvä se tietysti on, niihin puututaan niin kuin nopeasti, jos havaitaan semmoista, mutta jos sä oikeesti oot alkoholisti tai juot enemmän kuin normaalisti, niin ei kai ne nyt kuvittele, että siihen kerrankin, kun mä ajattelin, että me vastataan nyt vähän edes rehellisesti sinne päin, luuleeko ne, että siihen nyt niihin lomakkeisiin vastaa sit sellaiset, ketä oikeesti tempoo sen tuo pari koria kaljaa viikossa. Et sanotaan, että jos itsellä olisi joku rakennus, rupeat rakentaa kämppää tai oikeastaan nyt ihan sama mitä terassiin viikonloppuun tai ihan mitä vaan, siinä tulee muutama kaveri vähän talkoojeesi tai jotain vastaavaa, niin eihän siinä nyt, sehän on yksi kulli luikaus, kun on joku kaljakori juotu. Kyllä se on niin kuin, jos talkootkin järjestetään, niin se on pakko homma. Ainakin omilla kavereilla on sen verran hyvää talkoa porukkaa, että ei ihan pieni määrä niitä. Mut joo, semmonen ja siitä se juontuu tää meikäläisen oma päätös siitä, mitä mä viime videolla sanoin, että omat muksut ei tuu näkemään meikäläistä kännis ihan just sen takia, mitä itse on nuorempaan nähnyt ja kokenut ja niin päin pois. Voisi kuvitella, että itse ei olisi tippaa kaljaa, mutta se ei ole sitten taas. Ja siinä vaiheessa, kun se on vaan semmoista, siitä ei tule niin sanotusti pakkomielle. Kyllä mä pystyn olemaan juomani kaljaa niin kauan kuin huvittaa, että se ei ole mikään ongelma. Mutta semmonen juttu siitä, mä ajattelin nyt vähän selventää, että ei se nyt tuo. Ei se ihan sellainen joka päivä juoppo ollut, paitsi nyt tietysti loppuaikan, kun tuossa se oli jo monta vuotta oli muissakin firmoissa töissä ajaisi konetta isäukko, mutta Mut siinä nyt tuli paljon kaikkea muuttujaa. Ehkä sen huomaa tai tietää siitä, että oma isäukko oli työnarkomaani, koska mä rupesin oikeastaan tuntemaan sitä vasta siinä vaiheessa, kun mä rupesin silloin tällöin, oli viikonloppusi kävi sit ajas ajokonetta, lähdettiin tietysti, itse oli niin nuori, ettei ollut ajokorttia eikä mopokorttiakaan eikä mitään, milloin olisi töihin päässyt, niin sitten joutui lähteä, tai oikeastaan tällainen jälkeenpäin ajateltu, niin sai lähteä siihen aikaan töihin, ja se opetti vähän niin kuin työntekoon niin sanotusti, että se oli ihan tällä jälkeenpäin ajateltu ihan hyväkin ratkaisu, tai en ole ainakaan katunut. Kyllä se silloin harmitti, kun kaikki kaverit viikonloppuisin, niin
tietysti ne oli maailmassa tekemistä, jos jonkin näköistä siihen ikään, niin, niin. Sitten itse joutuikin lähteä 3-4 aikaa yöllä viikonloppuun töihin, mutta ei se nyt jälkeenpäin, se oli ihan hyvä. Oli pois kaikista tuo kouttosista. No, niitäkin nyt ehdittiin tekemään, ei se ole ihan tarpeeksi ja olisi saanut osa jää tekemätikin. Tekemättäkin, mutta kaikki sitä nuoren kaikkien tyhmää teki. Muutama puu vielä tosta pojesta. Se olisi tää ura, niin nopuuteltu. Vähän se on tyhmä tämmöstä pikkupuskaa sileeksi vetää. Mut turha se nyt tommoset tötteröä tohon pystyykään jättää. Huomen pitäis me tämän työmaan jälkeen, kun mä saan tän yöli joskus valmiiks, niin pitäis mennä hallil käymään kourakaapeli suojaletkua poikki. Toivotaan nyt, että se nyt kestää tämän tuuri, että tarvii se käydä huomenna vaihtamassa. Sitten on itse asiassa karsintaterän sylinteri tiivisteet vuotaa, tarvii ne vaihtaa sitten kanssa samaa hyötyä. Siinä nyt ei tee vaan kähköseltä huomenna hakea tiivisteet. Pörskele. Alkaa olemaan vähän pehmeä näköjään täällä. No. Eiköhän se tästä kun vähän saa latvaa alle. Suojavyöhykkeen tuo nauha. Eilen yhden harvennuksen, mikä tein valmiiksi, niin meinasi jättää tekemäti. Järkyttävä kivikko. Ei raivattu ainuttakaan kapulaa pois. Pääsit 10 metriä eteenpäin. Niin. Et nähnyt sit yhtään eteenpäin, kun siinä oli niin helvetillinen. Helvetillinen puska siinä edessä. Ja
ajattelin, että jätänkö tekemät, mutta se oli kuitenkin niin olemattoma kokoinen palanen. Mä ajattelin, että ei perkule, että en mä nyt kyllä sitä kehtaa jättää. Kyllä mä sen nyt tein, mutta oli kyllä semmonen aikalain niin kuin hermoin rastava 3-4 tuntinen, että ei nyt onneksi sen kauemmin mennyt eikä se nyt. Moni tekee niitä raivaamattomia ihan normaalistikin, eikä siitä mitään se isompaa meteliä pidetä, mut tällä lailla kun totutettu siihen, että on leimikot raivattu ja siitä on pidetty niinku kiinni, sitten tulee vähän ehkä turha pienestäkin meltottua, että kyllä sitä välillä tekisi mieli men lankoi pitkin. No niin, nyt alkaa tuo kipittää. Joo, tää oli tämmönen lyhykäinen video tästä aiheesta. Otetaan nyt tuo piippaus. Joku rauta osuu johon, niin se on varmaan tuossa keskinivelen kohdalla. Kone on vähän kallella. On se rautasuoja, mikä vähän kilisee ja kolisee johonkin ärsyttävään. Siinä on kyllä kumi, mutta jostain se pääsee vähän meteliin pitämään. Ilmeisesti tohon äsken uutisiin yhtäkkiä katsoin pääotsikot, kun tuossa poltteli tupakia. Olisi sovintoehdotus mennyt ainakin jollain asteella ahtaajin läpi. Et katsotaan nyt, toivottavasti sekin saataisiin sopu, ettei nyt aivan joka ainoa vuosi olisi joku lakko, kun ne perkele, kun ne vaikuttaa näihin meidän hommiin sit, niin joka jumalattoma kerta. Et jos ei se ole autopuoli lakos tai sitten tuo paperimiehet lakos tai sitten joku saatana muut lakos, niin lakoperä alkaa pikkuhiljaa riittelemään. No, tietysti tämä inflaatio syö tai laukkaa sen verran, eipä siitä palkasta kyllä paljon käteen jää. Pitäisikö tuohon jättää tuommoinen niin sanottu riistatiheikkö? Tuossa on nyt niin pienet puuta, että mä otan noin isot tuot reunat pois ja jätän tuohon. No, mä en tiedä voiko männys tehdä riistatiheikköä, mutta jätänpä nyt ainakin tuommoisen pusikon tuohon koskemaan. Yeah.
palatakseni vielä tuohon isäukokeissiin, niin ne on siis kuollut ja kuopattu jo monta vuotta sitten. Ei tule enää linjoi pitkin, vaikka mitä puhus. No, eikä se nyt tuskin se tulisi lankoja pitkin, vaikka olisi henkissäkään. En usko, että haittaa. Sellainen, mikä varmaan osaltas vaikutti hänen töihin sitten, kun vaikka koneet olikin vielä, niin se oli kännispäin sellainen, että se perkele tonttu meni. Se soitti isoille herroille kännisiä ja varmaan pienemmillekin. Mut kuitenkin haukku kaikkiaan alipaa helvettiin. Se voi olla ehkä sellainen, kun tästä tuo rupee miettimään, niin sanotaan, että itse kun olisi iso herra ja joku puliveivari soittelisi kännispäin keskellä yöt ja haukkuisi alipaa helvettiin. Ei sitä nyt välttämättä kauhean kauan jaksaisi katsoa. Mut joo, sellainen tuli juu vielä siitä mieleen. Ja semmonen, se on ollut vähän, tai ainakin tuntunut, että se on ollut vähän semmoinen kirjoittamaton sääntö, että jos sä oot metsäkoneurakoitsija, sä oot sodan jälkeen 50-60-luvulla syntynyt, niin kyllä sulla jonkinnäköinen alkoholiongelma on. Kyllä mä niin monta yrittäjää ja tuo metsäkoneurakoitsija tiedä, ketä on niinku aivan aika lailla niinku alkoholi maistunut. En tiedä mikä siinä todennäköisesti paljon vaikuttaa, ainakin mitä mä itse meidän ja jutuista ymmärsin, niin sen ajan kasvatus, että se on ollut aika raakaa touhua silloin, että siinä ei ole paljon kiitoksia jaeltu, että siellä on lähdetty, meidän pappalo oli kenttäsirkelinen, se paino pitki maakuntaa Nuhvin kanssa menemään ja oli sit 30 pakkasta tai lämmintä, niin tuo yöllä lähdettiin, jos oli pitempiä matkoja ja mitä niitä juttuja niin kuuluu, niin sit vaan saha kenttäsirkelittää istumaan ja siellä värjöteltiin sit vaikka ahlaste korpeen asti. Et ei se nyt välttämättä paljon ne sieltä lapsuudesta monet alkoholiongelmat ja kasvatuksesta juontaa. Mut joo, tämä enempää en puhu tosta asiasta, oli vaan pakko selventää, ettei se nyt ihan joka päivä juoppo ollut silloin, kun se töitä teki. Semmonen. Nyt onkin hyvä alkaa lopettelemaan, kun alkaa puu isone mä ainakin tuo vähäksi aikaa. Suoraan ei oo kyllä siltikään, vaan puu isone, että ihan paska laatu tää on. Semmonen, ei mitään, jatketaan harjoituksia ja pitäköhän lippu korkealla. Älkää juoko itteen tainnuksen. Moro!